Hei, hyvä. Tervetuloa kaikille. Meidän Limingan keskustan kunnallisjärjestön vuosikokous on tänään ja ennen kuin mennään virallisesti kokoukseen, niin ollaan saatu tosiaan EU-vaaliehdokkaita. Täällä tosiaan linjalla on Katri ja Petri on tulossa tuossa puolen hujakoilla, mutta sitten paikalla on täällä Ira ja Joelkin sitten, että ollaan vähän tällaisena niin kuin hybridinä liikkeellä. Ja Katri ei nyt ei näe kuin minut ja Petrin, mutta täältä ihmiset näkee sinut sitten tuolta screeniltä ja Katrillekin laitetaan sitten YouTubeen ja Facebook-liveä myös täältä paikan päältä. Niin voidaan tehdä silleen, Katrille onkin mennyt varmaan viesti, että saat 5 minuuttia tässä tämmöiseen niin kuin esittelyyn ja sitten sen jälkeen otetaan kysymyksiä ja käydään vähän keskustelua. Niin ole hyvä Katri ja kiitos kun olet tullut meidän vieraaksi. Kiitoksia ja tosi kiva juttu, että jaksatte kokousasioiden lisäksi käydä sitten läpi myös vähän tulevia vaaleja. Ja koska ymmärsin, että hyvä, että siellä on paikalla ehdokkaita ja sitten tosiaan etäyhteyksien päässä ollaan meitä eduskuntalaisia, niin kiva, että onnistuu tällä tavalla. Niin koitan olla tiivis, että sitten muutkin pääsevät ääneen. Mutta syy, miksi minä olen ehdolla europarlamenttivaaleissa, on tietenkin se, että minusta on niin 2 keskeistä asiaa, ja mitkä vaikuttaa tavattoman paljon Suomen tilanteeseen. Yksi liittyy siihen, että meille tärkeitä luonnonvaroja, ennen kaikkea metsiin liittyviä kysymyksiä, mutta myös paljon muihin Suomelle tärkeisiin, esimerkiksi malmeihin ja mineraaleihin liittyviä lainsäädäntöä jatkuvasti muutetaan. Ja se vaikuttaa olemaan semmoisessa turbulenssissa. Euroopan unionista teki, kun katsotte uutisia, niin harva se kuukausi siellä puhutaan LULUCF:stä ja tämän kaltaisesta regulaatiosta, joka aina, joka vaalikausi on isossa muutoksessa. Ja minun väite on kyllä se, että se itse asiassa heikentää Euroopan unionin kilpailukykyä. Ja se ero siis Euroopan unionin ja Yhdysvaltojen välillähän ei ollut kovin suuri tuossa 2000-luvun alkuvuosina, mutta nyt se on sitten vuosikymmenten kuluessa niin kasvanut ja kasvanut ennen kaikkea Yhdysvaltojen hyväksi. Ja kuitenkin, kun me kilpailemme kansainvälisillä markkinoilla investoinneista, teknologiasta, vaikkapa siihen ilmastonmuutoksen vastaiseen työhön tai vihreään siirtymään tai mihin tahansa, niin ne menevät nyt tällä hetkellä enenevässä määrin Yhdysvaltoihin. Ja tästä me on tavattoman huolissaan, että siis me ei pystytä millään julkisella rahoituksella hoitamaan ja vastaamaan siihen isoon muutokset, kuinka me saadaan enemmän uusiutuvaa energiaa, vaan me tarvitaan siihen myös yksityiset pääomat, ja nyt ne menevät enenevässä määrin Yhdysvaltoihin. Ja me luulen, että yksi syy siihen on se, että se teollisuutta koskeva lainsäädäntö on jatkuvassa muutoksessa. No, tätä sitten yritetään korjata, ei suinkaan sillä, että annettaisiin lainsäädännön hetken aikaa olla ja pidettäisiin huolta siitä investointiympäristön vakaudesta. Sitä korjataan sillä, että tehdään uusia tukipaketteja. Otetaan lisää yhteisvastuullista velkaa. Ja se on tietenkin hyvin huolestuttavaa, koska ne yhteisvastuulliset velkapaketit on tavattoman epäsuosittuja Pohjois-Euroopassa. Ja nyt kun me nähdään, mihin esimerkiksi silloin korona-aikana tehty elvytyspaketti on johtanut. Senhän piti johtaa digitalisaation ja vihreän siirtymän edistämiseen ja sähköistymisen parantamiseen ja kaikkiin tämmöisiin hyviin asioihin. Niin sitä on käytetty ihan siis budjettitalouden tilkkeenä. Sieltä on rahoitettu rautateitä Italiassa, sosiaali- ja terveyspalveluita Espanjassa, koululaisten tietokoneita Portugalissa. Nämä kaikki on sikäli ihan hyviä asioita, mutta ne on ihan kansallisten budjettivarojen kautta tarkoitettu rahoitettavaksi, ei suinkaan millään yhteisvastuullisella velalla. Ja tähän lisättynä vielä se, että Suomessa on siis yhä useampi puolue kääntynyt sille kannalle, sosiaalidemokraatit ja vihreät. Esimerkiksi nyt tässä viimeisimpänä ovat olleet julkisuudessakin tämän osalta, että kyllä tarvitaan tämmöisiä yhteisiä uusia paketteja, että muuten ei pystytä näitä kaikkea sitä ratkaisemaan, niin minä olen kyllä siitä eri mieltä, että se vie päinvastoin sitä Euroopan unionin niin kuin väärille uralle ja sitä yhteistä. Siis miksi Suomikin aikanaan liittyy Euroopan unioniin? Varmasti sen takia, että livinkalainen firma, kun se lähtee maailmalle myymään omia tuotteitaan, niin sen sijaan, että se pääsee niin kuin Ruotsin markkinoille, niin se pääsee saman tien satojen miljoonien eurooppalaisille markkinalle. Ja tätähän nyt nakerretaan näiden elvytyspakettien ja tukipakettien
myötä sisämarkkina ei toimi niin kuin sen on ajateltu toimiva. Ja tämä on pienelle kansakunnalle, kuten Suomi ja meidän yrityksille, tavattoman vaarallista. Joten nämä 2 syytä, miksi on lähtenyt ehdolle, ja ehkä päätän oman 5-minuuttiseni siihen, että EUllahan on tämmöinen läheisyysperiaate, missä kaikki päätökset pitäisi tehdä mahdollisimman lähellä ihmisiä. Mutta se ei varmaan ihan käytännössä toimi. Mä ajattelen, että se olisi erittäin keskustalainen periaate. Minusta se muistuttaa vähän semmoista aluepoliittistakin näkökulmaa, että täytyy ymmärtää elämän eri näkökulmia sille eri alueilla. Niin sen puolesta on lähtenyt eholle, että jätettäisiin nyt hetkeksi balanssi näille meille tärkeisiin luonnonvarakysymyksiin, ei jatkuvasti tehdä niihin uutta sääntelyä. Ei oteta yhteistä eurooppalaista velkaa, koska se vie sitä sisämarkkinoiden toimivuutta, vaan väärää suuntaa. Ja uskallan väittää, että sillä vuosikymmenen kokemuksella, mikä minulla kohta on Suomen pohjoisten asioiden ajamisesta ja Suomen asioiden ajamisesta, niin kun katsoo Brysselistä, niin Suomihan on koko maa yhtä pitkien etäisyyksien aluetta, niin sillä perusteella kannustan teitä kaikkia niihin käyttämään ääntänne EU-vaaleissa, mutta totta kai toivon, että niistä äänistä mahdollisimman moni voisi tulla esimerkiksi allekirjoittaneillekin, että totta kai meillä on nyt hieno sauma saada Pohjois-Suomesta kenties europarlamentaarikko. Mutta se on teidän käsissä. Minä luulen, että me taas mennyt nyt 5 minsaa. Niin sitten on kysymyksiä, ja yksi kysymys oli tullutkin itse asiassa etukäteenkin mulle. Otetaanko sieltä lisää vai vastaanko tähän etukäteiskysymykseen? Joo, me voitaisiin tehdä silleen, että tuleeko täältä kysymyksiä Katrille tässä kohtaa? Tulee. No niin, Terho, ole hyvä. Minäpä nielasen ensin. Turvallisuuspolitiikka on hyvin tärkeässä roolissa. Miten sinun mielestä Eurooppa vahvistaa omaa turvallisuuttaan ja omaa maanpuolustustaan niin, että se on kestävällä tasolla vielä 20 vuoden päästä tai 50 vuoden päästä? Nythän se on heikolla tasolla suurimmassa osassa Euroopan maita. Joo, minä sanoisin tuohon niin, että totta kai se puolustuksellinen ratkaisuhan, Suomella on tietenkin uskottava itsenäinen maanpuolustus ja meillä puolustusmenot hyvinkin, etenkin nyt näiden hävittäjäkauppojen myötä, on siellä 2% bruttokansantuotteesta, mitä myös NATO on edellyttänyt. Toki osa NATO-maista, monet Baltian maat on ollut aika hyvin siellä, että ne on tehnyt panostuksia, mutta ei suinkaan kaikki NATO-maat. Ja tästähän Yhdysvallat on sitten kritisoinut näitä NATO-jäseniä. Että oikeastaan ainoa, että ei NATO-jäsenmaat Euroopan unionista on enää Itävalta, joka on tietenkin siellä Keski-Euroopan keskellä, ja Irlanti ei ole muistaakseni NATOssa. Että se Euroopan unionin puolustuksen vahvistaminen ei voi olla tietenkään semmoista kilpailevaa NATOlle, vaan sitä täydentävää. Ja kun NATO vastaa siitä sen meidän itsenäisen puolustuksen lisäksi, siitä tavallaan niin kuin yhteisestä pelotteesta ja ydinasepelotteesta, niin minusta se Euroopan unionin rooli on varmastikin sitten sen kaltainen, jossa voidaan tehdä niin kuin yhteisiä puolustushankintoja ja parantaa huoltovarmuutta ja omavaraisuutta. Että ajatellaan sitä turvallisuutta vähän laajemmin. Ja ajatelkaa siis, keskustaahan esimerkiksi on vuosikymmenet parjattu siitä, että me olemme puhuneet omavaraisen ruoantuotannon puolesta, mikä on kyllä tavattoman tärkeä asia, jos miettii, että jokaisen ihmisen täytyy kuitenkin syödä, että se sota Euroopassa Venäjän hyökkäyksen myötä Ukrainaan, niin on kyllä luonut tämmöisestä kokonaisturvallisuudesta ihan valtavirtaa Euroopassa. Me luulen, että nimenomaan tähän niin kuin puolustusteollisuuden, asehankintojen ja sitten sen laajemman turvallisuuskäsityksen vahvistamisesta tulee seuraavallakin parlamenttikaudella niin kuin iso ja tärkeä panostusten kohde. Ja se koskee totta kai niin kuin ruokaturvallisuutta ja energiaturvallisuutta ja niihin liittyvää omavaraisuutta. Että Suomi meidän historian takia on tämän aina ymmärtänyt, mutta kaikki EU-maathan ei sitä ole aivan samalla lailla noudattanut. Niin minä sanoisin tämä, että se puolustuksellinen ratkaisu tulee tietenkin sen niin kuin NATOn ison sateenvarjon alta, mutta sitten Euroopan unioni pystyy täydentämään sitä näiltä niin kuin asehankintaan, puolustusteknologiaan liittyviltä osilta ja myös tämän
laajan turvallisuuden käsitteen osalta. Tämä. Joo, kiitos. Kiitos. Tuleeko sitten muita kysymyksiä? Olihan meillä mikki auki. Katrille, että Katri Kuppon. Joo. No, sittenhän laitoin tuossa aikaisemmin tosiaan tämmöisen ennakkokysymyksen, kun nyt on vaalikoneista ainakin Ilta-Sanomat ja Iltalehti on jo julkaissut ja kohtahan näitä tulee koko aika lisää, niin katsoin mitä nämä nyt 4 ehdokasta, ketä meillä täällä tänään on, niin oli kysymyksiin vastaillut. Ja kiitos siitä, kun olitte vielä perustellutkin sinne niitä vastauksia hyvin, niin itsekin oppi kovasti. Mutta Katrille oli tällainen kysymys, että siellä Maikkarin vaalikoneessa todettiin, että EUn tulee hankkiutua eroon kaikista riippuvaisuuksistaan Kiinaan. Ja Katri on tähän vastannut vaalikoneessa olevansa jokseenkin samaa mieltä. Ja olisin toivonut, Katri, että jos olisit nyt tässä perustellut vähän isolle yleisölle, että miksi näin? Joo. No jokuhan olisi saattanut vastata siihen, että ehdottoman samaa mieltä, vai mikä se oli tavallaan se aivan laitimmainen vastaus. Mutta rehellisyyden nimissä, siis meillähän on Kiinaan erittäin kompleksinen ja monimutkainen suhde. Me tuodaan Kiinasta hyvin paljon lääkkeitä, mineraaleja, monenlaisia teollisuuden komponentteja. Ja vaikka me kuinka haluttaisiin, nyt me ollaan täydellisen omavaraisia ja riippumattomia Kiinasta, niin se ei ole ainakaan nopealla aikavälillä mahdollista just sen takia, että Kiina on niin iso lääketeollisuuden toimija ja teollisuuden prosesseissa, komponenteissa, niissä mineraaleissa. Ja tästä seuraa se, että myös sitä Kiina-riippuvuutta pitää ehdottomasti vähentää. Se on totta kai Euroopan unionille tärkeä kysymys. Ja meidän pitää saada enemmän eurooppalaista tuotantoa. Mutta sitten tullaan myös semmoiseen kysymykseen, että jos me miehitään vaikkapa Suomen ja myös Ruotsin mineraali- ja malmivaroja, että mehän ollaan tavattoman rikkailla kallioperävyöhykkeillä, niin ne on kuitenkin Suomen ja Ruotsin kansallista varallisuutta ensisijassa. Ja sitten tietenkin paikallisesti ne ovat tavattoman tärkeitä kysymyksiä, että ne ei voi myöskään olla semmoisia kysymyksiä, jonkun verranhan tuolta isoista jäsenmaista Keski-Euroopasta kuuluu, että no eikös nämä Pohjois-Euroopan yhteiset mineraali- ja malmivarat kuulu niin kuin heille, että jotenkin sosialisoidaan koko unionin käyttöön ne, että saadaan tätä Kiina-riippuvuutta vähennettyä, niin kyllä kuitenkin minun nähdäkseni täytyy olla Suomen ja Ruotsin ja niin kuin se paikallisessa päätöksenteossa. Mutta Kiina-riippuvuutta on tärkeää vähentää, koska kuitenkin kannattaa muistaa, siis vaikka Kiina on ollut globaalisti yhdenlainen menestystarina, että se on onnistunut 60-luvulta niin vähentämään, siellähän nähtiin siis nälkää vielä siihen maailman aikaan, toki se on kasvanut ihan hurjasti, talous on kasvanut, mutta se on siis kommunistinen yksipuoluejärjestelmä, se ei ole demokratia, niin ei ole hyvä, että Euroopan unioni on jotenkin liimautunut sen kaltaiseen järjestelmään, joka kuitenkin siis polkee ihmisten perusoikeuksia. Ei siellä ole poliittisen osallistumisen oikeuksia tai perussananvapausta tai puheoikeutta samalla lailla, mitä länsimaisessa demokratiassa se tarkoitetaan. Joten tämän takia totta kai Euroopan pitää sitä riippumattomuutta ja omavaraisuutta pystyä kasvattaa. Se on tavattoman tärkeää, mutta me ei pystytä tietenkään kaikkia riippuvuuksia mitenkään nopeasti Kiinan kanssa katkaisemaan, niin tämä on se syy, miksi vastasin siihen, kuten vastasin. Että jos joku väittää, että pitää katkaista kaikki riippuvuudet Kiinan kanssa välittömästi, niin sitten kyllä tulee tosi isoja ongelmia teollisuudessa ja lääkkeiden kanssa esimerkiksi. Kiitos Katri. Jarmolla oli siellä kysymys. Joo, kiitoksia. Saat puhua siihenkin, niin se kuuluu. No niin, kokeillaanpas, jos sattuu mihin kuuluu ja mihin ei kuulu. Mielenkiintoisen aiheen ympärillä ollaan, kun ollaan tämä oma varaisuuden kanssa tekemisissä ja siinä mielessä tavallaan sillä lailla sen kanssa niin jonkun verran katsonut niin lähietäisyydeltä sitä esimerkiksi. Ja nyt tässä kun me ollaan tässä Oulun vieressä ja meillä on tässä tämä sairaala on tässä näin vieressä ja sitten meillä on ollut tavallaan infuusionistehas on ollut tuossa Sangilla, eli muutaman kivenheiton päässä tuossa. Ja nyt tavallaan käytännössä niin tavallaan tilanne on ollut semmoinen, että se on kun Oussi on otettu tavallaan niin kuin infuusionesteitä, niin se on aina hävinnyt saksalaisille kilpailijoille
nesteiden toimitukset siihen. Ja sitten tavallaan tämä aikansa, kun se sitä Orioni on sitä katsellut sitä hommaa ja se on tullut siihen tulokseen, että tämä ei ole tästä ei saada kannattavaa liiketoimintaa ja se on pistänyt ilmoituksen, että tehnyt päätöksen, että se on tämä loppuu infuusionestetehas Sangilta. Ja tämä on mielenkiintoinen sitten nämä minun saamieni tietojen perusteella, siinä on semmoinen tilanne, että siellä on niinku samalla hetkellä, niin nyt kun ajattelee, että siellä on Saksa ollut meillä se toimittajana, ja sitten se on kuitenkin tämmöinen rauha-aika ja tämmöinen niinku ystävällisihminen maa, niin tavallaan tämä infuusionesteiden hinta on noussut 5-kertaiseksi sen jälkeen, kun on tullut tavallaan tieto, että se tavallaan loppuu tämä Orionin tehas siitä. Ja nyt tavallaan se kysymys kuuluu sillä lailla, että pystytäänkö me jotakin tekemään oikeasti näiden tavallaan tämä omavaraisuuden eteen, vai onko tämä semmoinen juhlapuheessa käytettävä termi, joka on sillä lailla, että esimerkiksi minä olen varattu elintarviketuotantoon kriisiaikoina. Sitten näitä kumppaneita on, joilla ei ole enää raktoria eikä ole olemassa peltoja eikä mitään muuta, niin sieltä tulee kirje niille myös, että he on varattu elintarviketuotantoon, siinä mielessä, että mikä se oikeasti tämä meidän tilanne on sitten, että ja ollaanko me kädet sidottu tavallaan sillä lailla, että esimerkiksi jos vielä yhden esimerkin tähän ottaa, niin me on esimerkiksi sievin jalkineille toimitettu erilaisia automaatiokoneita jalkineiden tekemiseen. Sitten tavallaan siellä kun on käyty, niin mä sitten, että te olette varmaan varattu tuohon niin tavallaan jalkineiden tekkoon, niin sanoi, että joo, niin he on varattu siihen. Ja mä sitten kysyin, että mitä teillä pitää ja mitä teidän pitää ilmoittaa, jos te lopetatte, niin ei meillä tarvitse mitään ilmoittaa, eikä heillä ole mitään varausta siihen, mutta he on ainoa tehas Suomessa, jolla on neulannut itsellä, että siellä ei tule kenkäaihiot, ei tule tavallaan muualta, että siinä mielessä jotenkin omasta näkövinkkelistä niin on jonkun verran huolestunut siitä, että mikä meidän oikea tilanne on sitten tavallaan tämän omavaraisuuden ja tämmöisen suhteen. Ja tietenkin EU varmaan asettaa jotkut rajat sille tälle kansalliselle kilpailulle, mutta sitten kun on just nämä infuusionesteosassa, siellä on isot lääketehtaat, niin siellä on niin raha jyllää siellä sitten, että että mitä me voidaan kotimaisen eteen tehdä. Kiitos. Aika laaja ja monimutkainen kysymys. Mä pahoittelen, en ehkä ihan kaikkea kuullut siitä, mutta jos loppuvire oli siis se, että tehdäänkö tälle omavaraisuudelle oikeasti jotain ja mitä sille voidaan tehdä, niin minä sanoisin kuitenkin, että keskustaa siitä ei ainakaan voi syyttää, etteikö olisi tehty. Et meitähän on siis vuosikymmeniä haukuttu, on sanottu, että miksi vaikkapa pohjoisessa täytyy olla ruoantuotantoa. No sen takia, että se on omavaraisuus- ja huoltovarmuuskysymys. Ja vaikka meillä on lyhyempi kasvukausi kuin jossakin päin Eurooppaa, niin se on ihan se perustavanlaatuinen lähtökohta, että jos ajatellaan sitä paikallisuutta ja yhteisöjä, niin se täytyy mahdollisimman omavaraisesti pystyä myös hoitamaan sitten niitä asioita. Ja että kyllä minä sanoisin, että silloin kun on hyvän sään aika, niin harvoin muistetaan sitä, että miten tärkeää se on, että meillä on puhdasta kotimaista ruokaa. Mutta sitten kun tuleekin maailmalle joku yllättävä tilanne, tulee korona tai tulee sota tai ajatellaan vaikkapa, että jos Itämeren kauppameren kulku jollakin lailla häiriintyisi, niin eihän Suomeen pääsisi silloin tuontivirtoja mistään muualta kuin Pohjois-Ruotsista ja Norjasta. Että Suomi tietenkin sen toisen maailmansodan kovien opetusten myötä on rakentanut esimerkiksi oman energiasektorinsa hyvin pitkälle siltä pohjalta, että me ollaan kuitenkin lämmityksessä ja sähköntuotannossa omavaraisia. Mutta täytyy muistaa, siis mekinhän on tuotu pitkään Venäjältä tammipakkasilla esimerkiksi sähköä, että ei me ole sähköstä edelleenkään kaikkina hetkinä omavaraisia, mutta sitten vuositasolla. Joten minä luulen, että tämä karu opetus on
laittanut myös muut Euroopan maat nyt oivaltamaan sen, että ja Ruotsihan yrittää hyvinkin palauttaa omaa, tai voimistaa omaa vaikkapa omaakin puolustustaan. Toki he liittyvät NATOon nyt samalla niin kuin Suomikin. Ruotsissa on ollut isoa debattia omasta ruoantuotannosta, ruokahuollosta, koska heille se oli tippunut omavaraisuuden osalta vielä alemmaksi mitä Suomessa. Et minä sanoisin, että se on valtavirtaistunut se keskustan näkemys, mitä me ollaan aina siinä edustettu. Mutta sitten rehellisyyden nimissä toki askeleet on hitaita. Et jos miettii, että Suomessa on esimerkiksi tämmöinen huoltovarmuuskeskus, joka on tavattoman hyvä järjestelmä ja siihen liittyvä lainsäädäntö, ja siellä on niin ruokaan kuin energiaan liittyen tietyt varmuusvarastot, niin eihän tämmöistä eurooppalaisella tasolla ole. Ja koronan myötä alettiin puhumaan, että no pitäisikö nyt lääkkeiden ja kasvomaskien ja muiden osalta olla vastaavanlaista varautumista myös muissa maissa. Ja se on valitettavasti se keskustelu vähän laantunut koronan myötä. Meistä kuitenkin siinä hetkessä, kun se kriisi on päällä, niin silloin ei voi tehdä sitä varautumista. Sehän täytyy tehdä hyvän sään aikana se varautuminen. Et toivottavasti nyt näistä menneistä kriiseistä, koronasta ja käynnissä olevasta sodasta, niin ei unohdettaisi sitä, että miten tärkeää on tehdä sitä varautumista. Ja Suomen kyllä kannattaisi viedä sitä huoltovarmuuskeskusmallia läpi Euroopan, että miksei meille voisi tulla myös tämmöistä eurooppalaista huoltovarautumista. Et nythän se on vähän kaikkien maiden omalla vastuulla. Hyvä. Suomella olisi kyllä siinä hyvät esimerkit. Kiitos Katri. Tähän loppuun vielä laitoin sinulle etukäteenkin sen, että Limingassa on ollut viime EU-vaaleissa äänestysprosentti 38,5. Niin, että onko jotain semmoista konkreettista, mitä me voitaisiin täällä käyttää, kun me tavataan ihmisiä, niin miten EU vaikuttaa heidän arkeen tai jotain tämmöistä, että kun kaikkialla aina sanotaan, että äänestäkää, että se on tärkeää, mutta tuleeko mieleen jotain semmoista hyvää arjenläheistä hoksautusta? Joo. No oikeastaan 2 juttua. Siis tiedän, että ne teidän Liminganlahden vesistöt ja suistot, niin nehän on ihan poikkeuksellisia tämmöisiä lintujen vuosittaiseen niin kuin kevätmuuttoon, ja siellä on niin kuin ihan valtavia niin kuin, se on niin kuin ekologisesti tavattoman merkittävä se teidän alue, missä te asutte. Niin siis EUllahan on näihin liittyen ihan valtavasti myös olemassa rahoitusta, mitä kannattaisi hyödyntää ja käyttää. Ja se on ihan, ja me luulen, että Limingan kunta on niitä paljon varmasti käyttänytkin. Et se on tämmöinen niin kuin ehkä pienempi kunnallisen ja paikallisen tason asia, että niistä tavallaan saatte hyödynnettyä sinne reittejä ja reitistöjä ja sitä niin kuin ympäristöllistä tietoisuutta lisättyä. Mutta sitten toinen asia liittyy tietenkin siihen, että Limingastakin lähtee joku nuori PK-yrittäjä ja yritys laajenemaan ja tekemään kauppaa. Niin kyllähän hänelle on tavattoman tärkeää se, että hän pääsisi mahdollisimman pitkälle heti eurooppalaisille markkinoille kasvamaan. Että ei tarvitse jäädä vaan siihen Lahden toiselle puolelle ja mennä Ruotsiin tekemään sitä liiketoimintaa, vaan on heti Baltia ja Keski-Euroopan markkinat myös avoinna. Niin kyllä tämä, vaikka se kuulostaa puisevalta, puhutaan sisämarkkinoiden toimivuudesta, mutta koska se kuitenkin luo ne meidän työpaikat, että me saadaan sitten mahdollisimman paljon vientieuroja, niin minä sanoisin sen toiseksi asiaksi, että miksi on tavattoman tärkeää äänestää Euroopan unionin vaaleissa, koska se vaikuttaa myös meidän kaikkien Euroopan asukkaiden työllisyyteen ja yritysten liiketoimintamahdollisuuksiin, että meillä voidaan kilpailla vapailla ja avoimilla markkinoilla. Niin 2 tämmöistä esimerkkiä, että paikallistasolla esimerkiksi se Liminganlahden kehitys ja siihen liittyen kaikkien lintujen reitistöjen tarkkailujen parantaminen ja että ihmiset kävisivät siellä. Minä luulen, että vaikka minä en kovin kaukaa Limingasta tule, mutta harva siellä niin kuin muutaman 200 kilometrin säteellä tietää, kuinka ainutlaatuinen se on. Ja sitten toisaalta tämä isompi, laajempi sisämarkkinakysymys, niin näiden 2 asian kannalta kannattaa jo äänestää. Hyvä. Kiitos Katri ja kiitos kovasti, että oli aikaa tulla tänne meille vieraaksi näin etänä ja tavataan varmasti vielä tuolla toreilla ja turuillakin nyt ennen kesäkuuta, mutta tsemppiä vaalityöhön sinulle. Kiitoksia ja mukavaa kokousta teille. Kiva, hei hei. Kiitos, Katri.